Tervetuloa tällä kertaa Oulussa tänne Takalyötyn alueelle tutustumaan tämmöiseen uuden karheaan kerrostaloasuntoon. Me ollaan Rotuaarin kiinteistömaailmasta. Minä olen Helena Kittilä ja sitten täällä on myöskin Sipilä Juho mukana. Kyseessähän on oikein hyvässä kunnossa oleva toiseksi ylimmän kerroksen koti. Tässä on 37 neliötä ja vaikka tämä luokitellaan yksiöksi, niin tuossa on oikein hyvän kokoinen makualkovi. Lisäksi lasitettu parveke on oikein mukava tuonne ilta-auringon puolelle. Ja se on tosi tilavan kokoinen. Ja lisäksi oma sauna löytyy tästä asunnosta. Tämä koti taipuu monenlaiseen käyttötarkoitukseen. Ihan toki oman käyttöön tai vaikkapa lapselle opiskeluasunnoksi tai ihan puhtaasti sijoituskäyttöön. Tämä taloyhtiö on valmistunut 2010. Mitään isompia remontteja ei ole vielä tiedossa, joten asumisvuodet ovat huolettomia tästä eteenpäinkin. Alueena Takalyötty on lähellä keskustan palveluja ja kulttuuriharrastajallahan tämä on ihana paikka. Madentoja-sali on ihan tuossa melkein vieressä. Ja mikäli perheenjäsen haluaa tulla opiskelemaan madentoja musiikkilukioon, niin tästähän sinne on aamuisin mukava piipahtaa. Ja jäi äsken mainitsematta, että tässä talossa on tietenkin myöskin hissi, joten vaivattomasti katutasosta pääset asuinkerrokseen. Mikäli tämä asunto kiinnostaa, otappa yhteyttä joko Juhoon tai minuun. Käydään katsomassa paikan päällä. Mikäli tarvitset välittäjän oman asuntosi myyntiin, minä ja kollegani olemme sinua varten.